Joka vuosi 2700 ihmistä sairastuu Suomessa keuhkosyöpään. Kun sairaus todetaan, on se monesti jo ehtinyt levitä viivästyneen diagnoosin vuoksi. Useampi kuin joka kolmas sairastuneista kertoo kohdanneensa ennakkoluuloja ja asenteita sairautensa takia. Keuhkosyöpä leimataan usein itse aiheutetuksi. Meillä Suomessa syövän hoitotulokset ovat huippuluokkaa, mutta keuhkosyövän hoidossa Suomi on jäänyt muista pohjoismaista. Keuhkosyöpä on yksi tappavimpia syöpäsairauksia. Tämä voidaan kuitenkin muuttaa. Marraskuu on keuhkosyövän tietoisuuskuukausi. Jos sinulla tai läheiselläsi on oireita, esimerkiksi pitkittynyttä yskää, kannattaa hakeutua lääkärin, koska odottamalla ei parane. Mitä nopeammin keuhkosyöpä todetaan, sitä tehokkaammin sitä voidaan hoitaa. Suomen syöpäpotilaat kampanjoi keuhkosyöpäpotilaiden valoisamman tulevaisuuden puolesta.